Me asutaan Laukaassa. Ollaan täällä asuttu parikymmentä vuotta vuonna 1986 valmistuneessa rivitalossa. Sitten tuli ajankohtaiseksi tämä kylpyhuoneen remontti, kun melkein 40 vuotta vanha on tämä rivitalo. Ajateltiin silloin, että se kylpyhuoneen remontti olisi semmoista aika kaaosta, likaista ja meluista. Ja sitten miten se yllätti positiivisesti meidät, että kaikki tehtiin ja suojattiin niin hyvin, että sitä pölyä ja likaa ei tullut ei tänne toiselle puolelle ovea ollenkaan. Uusi kylpyhuone kyllä täytti kaikki odotukset. Se on nyt kaunis, vaalea, pinnat on uutta. Siellä on nyt mukava käydä ja esitellä sitä vieraille. Että tässä tämä meidän spa-osasto. Ilmekotien kanssa yhteistyö oli siinä mielessä vielä erityisen sujuvaa, että siihen kuului ihan koko paketti. Että kaikki luvat ja ne lopputarkastukset hoitu tätä kautta, että ei tarvinnut sillä tapaa itse miettiä eikä vaivata tämmöiselläkään päätään.